sieltä tulee naisten mestaruussarjan kilpailijoita. Naisten mestaruussarjassa on nyt 7 kilpailijaa, joista 5 on tässä erässä ja 2 on sitten siellä seuraavassa erässä. Ja lavalla 1 Sari Värri, Lift Me Up. Lavalla 2 Minna Salokanne, Lahden Kenraali. Lavalla 3 Helilainen, Suomen Kahvakulo. Lavalla 4 Anne Kalkari, Suomen Kahvakulo. Lavalla 5 Terhi Ahonen, Konneveden urheilija. Oikeasto lavalla. Tuomarit valmiina. Kilpailijat valmiina. Aloitan laskea. 5, 4, 3, 2, 1, start! Lavalla 1 kilpailevalla Sari Värrillä on takana 10 kilpailua. Hänen ennätyksensä tässä lajissa tällä 20 kilon kuulolla on 70 toistoa. Vuosi sitten Sari voitti kultaa 16 kilon kuulolla. Sari oli myös viime syksynä Hampurissa MM-kisoissa, josta sai pronssia 16 kilon tempauksella. Ensimmäinen minuutti täynnä. Lavalla 2 kilpailee Minna Salokannel. Hänellä on takana 8 kilpailua ja ennätys tästä lajista on 80 toistoa. Hän on käynyt 3 SM-kisoissa ja vuosi sitten oli 5. Lavalla 3 on Helilainen. Helillä on 17 kilpailua takanaan ja ennätys tästä lajista 121 toistoa. Ja vuosi sitten Heli voitti hopeaa 16 kilon kuulolla. Ja 2 minuuttia tulee. 8 minuuttia vielä edes. Lavalla 4 on Anne Kalkari. Annella on 12 kilpailua takana ja ei ole tulosta tällä kuulolla. Vuosi sitten Anne sai kultaa 16 kilon kuulolla. Lavalla 5 on Terhi Ahonen. Terhi on 31 kilpailusta. Terhilläkään ei ole vielä virallista tulosta tällä kuulolla. Takana Terhillä on 6 SM-kisaa ja vuosi sitten hän sai hopeaa 16 kilon kuulolla. Viime syksynä MM-kisoista Hampurista niin Terhi sai kultaa 16 kilon tempauksessa. 3 minuuttia tuli täyteen. Hyvä Teri. Tässä naisten mestaruussarjassa ei ole nyt jaoteltu eri painoluokkiin kilpailijoita, että kaikki kilpailijat, jotka olivat ilmoittautuneet tähän 20 kilon pullolla, niin on tässä samassa sarjassa. 16 kilon pullolla oli niin paljon osanottajia, että niitä sitten on jaoteltu painoluokittain.
4 minuuttia täynnä. Helpon näköistä näyttää olevan. Melko tasaväkisiä siinä. Naiset on ensimmäiset 4 on Sari Värillä 50 toistoa. Avalattavasti Minnalla 56 toistoa. Pelillä 54 toistoa ja Annella 54 toistoa. Terhillä on 40 toistoa. Kateri. 5 minuuttia täynnä. Puoliväliä mennään. Jalolla vaan työnnät loppuun asti, Teri. Kun on vauhti vaan jalosta kuulolle, niin se liikkuu. Hyvä. Hyvä. 6 minuuttia tuli täyteen. Seitsemän minuuttia täynnä. Alle 58 kilosissa Suomen ennätys on tässä lajissa 86 toistoa. Ja alle 63 kilosissa 76 toistoa on Suomen ennätys. Suomen ennätykset menee sitten sen painon mukaan ja painoluokan mukaan, vaikka tässä kaikki olisikin samassa luokassa. Kahdeksan minuuttia. Terhi Ahoselle tulokseksi tuli 48 toistoa. Sari Värille näyttäisi tästä Suomen ennätys tulevan. Osaan tulkita näitä papereita oikein, niin kyllä siellä näissä muissakin painoluokissa, ainakin alle 63 kiloa, niin uusi Suomen ennätys tulee. Ja 9 minuuttia.
Eli Laine 118, Anne Kaltarista